Yamaha-päivää. Niin kuin olettaa saattaa kysymys Yamahasta. Ja jos nyt muistan, niin koitan vähän vastailla tässä johonkin kysymyksiin. Hyi, siinä oli joku roska. Tässä on Yamahan kaksisylinterisen kaksitahtimoottorin kampiakseli kappaleina. Näkyy siellä kuvassa ihan ok, tossa se on. Eli kun täältä lähdetään, niin siellä on vauhtipyörän mutteri ja prikka, eka laakeri, eka limppu, kiertokanki, laakeri, kiertokannen prikka, toinen prikka tuolla, toinen limppu. Tämä on se kuuluisa, että kun rupeaa tussahtelemaan, niin todennäköisin syy on tuossa. Kerron siitä myöhemmin. Toinen laakeri, toinen limppu, sitten järjestys sama kuin toisessa päässä. Paitsi että täällä on pooritus, mihinkä menee pystyakseli, eli vetoakseli. Ja näiden kankien korjaamisesta, tämä onnistuu, nämä vanhemmat ainakin, niin jos sulla on prässi, 2 heittokelloa ja melkoisen hyvä tarvii olla toi hermosto, niin tämä homma onnistuu. Ja tämä kanki tässä on 3-mukinen Yamaha. Tuossa on hieman erilainen kanki kuin tämä. Toi kone on siis se 2 kaasuttajalla ja tuoreöljyvoitelulla. Tämä on sitten vanhemmasta. Tämä on vaan tämmöinen mallikanki, nyt mitä käytämme tässä. Ja perehdytään hiukan tähän systeemiin, mikä se on. Mä rupean purkaa seuraavaksi sitten ton kangen, niin katsotaan, pystynkö mä tekemään semmoisen videon tästä nyt, että tekin pystyy sitten tämän itse korjaamaan. Tai ainakin semmoinen kaveri, jolla on mielenkiintoa ja joskus jotain tehnyt, niin, tai no miksei. Come on. Ei tää nyt niin vaikeeta ole. Vähän miettii mitä tekee, niin kyllä se onnistuu. Ihmisen tekemiä nämä laitteet on. Tässä on 3 prässättävää paikkaa. Eli kiertokangen tappi, tämä. Tähän tulee laakeri, kiertokanki ja sitten tämä toinen limppu. No toki sinne tulee tämä prikka tänne väliin. Nämä vedetään yhteen. Ja näittenhän pitää olla sitten heittokellolla katsoa että tämä on kohdallaan. Mutta sitähän ei toki tehdä niin, se ei ihan onnistu. Ja toisessa päässä sama juttu. Mutta meillä on tässä kyseisessä kampurassa nyt semmoinen juttu, kun rupesin sitä miettimään, että millä se kotiseppä tämän nyt saisi tehtyä niin, että onnistuisi tämä vanhan mallin kanki, niin katsokaa. Täällähän on pooritukset. Tähän menee sitten tasan oikeaan taikka sitten väärään asentoon. Eli nämähän pitää olla 180 astetta, nämä keskilimput. Ja nämä roippeet ovat täällä välissä, eli tuo ja tuo laakeri. Laakeri on täällä. Tämä kanki on saanut vettä ihan reippaasti. Täällä on syöpynyt jälkiä joka paikkaan. Ei ole järkeä pelastaa. Sen verran jälkiä, että se syö heti nuo laakerit, menee ihan omasta edestään. Ei ole kauhean järkevää tätä korjata. Niin. Tämä puoli ja tämä osa. Niin tämähän on tavallaan tiiviste, stepa. Ja kun muistatte, että kun se jammu rupeaa sekoileen ja se ei oikein enää käy, vaikka mitä tekisi, säätäisi kaikkia stepoja ylä-alapäätä vaihtelee ja se ei vaan tahdo toimia. Syyllinen on tässä. Täällä on tämmöinen rihlaus ja se vastaa tähän kaulaan ja voitte kuvitella, kun tämä väli menee väliäksi, niin siellä kampikammiossa pääsee silloin höyryt meneen kampikammiosta toiseen. Eli tämä väli ei ole tiivis, se vuotaa sieltä toiseen puoleen. Ja täällä niitä vikapaikkoja on 3-pyttysessä, niitä on 2. Plus sitten ylä- ja alapään stepa. Tämä on nyt tämän Yamahan se ongelma.
Ja miksi se on ongelma? No siksi se on ongelma, koska tänne ei pääse ilman prässiä purkamatta tätä kankea vaihtamaan laakereita eikä myöskään tätä holkkia. Että näin. Ja Yamahahan on kuularalaakeroitu. Nämä päätymmäisethän, näissä ei ole mitään. Nämähän pystyy vaihtamaan vaikka hampailla. Ne on siis täällä vauhtipyörän alla tuossa. Ja toinen täällä koneen alapäässä tuolla. Ne on ok, niissä ei ole mitään, ne on helppo vaihtaa. Ne saa ihan vaikka ruuvipenkissä tai melkein paljain käsin, ei ole kauhean hankala. Mutta kun sun tarvii prässätä tämä palasiksi ensin, nämä limput irti, että saadaan kange pois välistä, että me saadaan tämä prässättyä auki tämän väliin. Niin siinä on se ongelma. Ja eihän tämä siellä nyt ihan hullun kireessä ole, mutta on kumminkin. Taikka ei ainakaan tämä ollut. Mutta on se siellä kumminkin sen verran kiinni, että joo, ehkä siihen voisi jonkun limpun systeemin rakentaa, että sen saisi paukautettua auki tosta, jos nämä kaikki kangenlaakerit ja tämmöiset on kunnossa. Mutta kun tämän kerran purkaa, niin vaihtaa sitten kaikki, jos siinä kampurassa on edellytykset, että sen voi korjata. Ettei ole nämä laakerin kaulat mennyt täällä, varsinkin tässä, eikä toi ole syöpynyt. Koska tätä laakeria on sinne turha vaihtaa, täällä on ihan, nämä tuntuu oikein täällä. Niin jos tämä menee nyt kiilottaa, niin se menee väljäksi jo sitten vanhassa koneessa. Et jos siellä on pinnat on nätit, niin siinä tapauksessa laakereita vaihtoo ja vaihtaa tämän. Ja kun mä etsin nyt ja katson, että mistä näitä nyt saisi sillä sopuhintaan, niin mä koitan muutaman kangen tehdä ja seuraavaksi mä räjäytän ton. Mä en ole tutkinut, kuinka toi on kasattu. Onko siellä mitään ohjausmerkkejä, tappeja, pooreja. En ole perehtynyt tuohon kolmimukiseen. Nämä on vähän erilaisia kaikissa vehkeissä ja siis palataan vielä siihen, että kun täällä lyödään nippu. Tämä prässätään tästä kasaan. Sitten tänne laitetaan kanki, kiertokanki. No laakerikin voidaan sinne nyt laittaa. Ja näitä kiertokankia, näitähän saa tappeineen tulee. Niitä saa. Niin sitten tähän tulee tämä. Ja toiseen päähän sama juttu. Niin tämä akseli tarvii nyt sitten penkissä kelloilla katsoa, että nämä päät pyörii suoraan, ettei se ole kierro tämä kanki. Niin se tehdään niin, että sitä pyöritetään siinä pukissa näistä laakeripinnoistaan ja heittokellolla katsotaan täältä ja tuolta toisesta päästä sitten täältä päästä, täältä ja täältä. En nyt rupea sitä tekemään, voin sen tehdä jossain kohtaa sitten, mutta ja syy on se, että mulla ei ole sellaista kankea, mitä kannattaisi korjata, enkä mä nyt tätä rupea uudestaan läjään vanhoilla osilla. Niin tämä prässätään kasaan ja sitten otetaan massavasara ja muksitaan tähän limppuun, että se liikkuu, että se saadaan se kyseinen pää aina heittokellolla mahdollisimman lähelle sitä nollaa. Eli tämä suhde, näytän näin, niin tätä käännetään, että se pyörii suoraan. Se voi aluksi laittaa, kun sen prässää, niin pistää tämän vaikka jonkun kolmioraudan tai jonkun, että se menee suurin piirtein kohdalleen, ettei se ole ihan tuo mettässä. Mutta sen saa kyllä aika lailla silmälläkin niin lähelle, että se voi ruveta sitten kellottaa ja katsoa, että se on suorassa. Ja katsotaan sitten tosiaan jatkoa näille, kuinka mä saan ton palasiksi, niin tutkitaan se seuraavan kerran. Niin mä kerron teille sitten, mitenkä tää homma menee. Ja tosiaan teen kyllä siitä sitten, kun saan tämmöisen kangen yhden. Itse asiassa, ei mulla olekaan. Minä tiedustelen yhden huonon kangen, niin katsotaan saanko mä sen korjattua, ehjättyä. Eiköhän me se saada. Joskus Jetin kankiakin on laitettu, ne on hyvin samanlaisia Kawasakissakin, niin se on aika lailla samanlainen kuin tämä. Ei kauheasti eroa.
Ja katsotaan toi sitten kanssa. Mä puran sen teille, niin katsotaan mitä se on syönyt. Otetaan seuraavaksi varmaan sitten marino sisälle. Tähän väliin piti jo tulla marinojuttuja, mutta ei tullut. Se on vielä tuolla ulkona. Tässä oli muuta puuhaa ja sen sellaista. Nyt oikein mukavaa lauantain jatkoa. Se on moro.